saadaan sitten pieni varjoliiton kehitys. Ja eroliikenteellistä varausta 500 vitki kartilla parhailla. Kiitoksia. Nurmisen Jani. Mönkien kanssa. Ja voitko toistaa? huomasikin, niin Ootella pikku hetki, näkyy jos toistaa, kun voidaan aloittaa. koska noin 7 millistä näin äkkipäätään narua ja sitten hetken kuluttua, kun kaikki on valmista ja tuuliolosuhteet ovat kunnossa, niin Nurmisen Jani sitten tuolla oikeassa päässä sanoo, että valmis maja, ja siinä vaiheessa sitten Taneli lähtee vasemmasta laidasta ajamaan Mönkijältä, josta tämä naru kääntyy tästä iltapuolisen päähän ja kääntyy sieltä sitten takaisin päin. Ja kun Taneli sieltä lähtee sitten Mönkijällä ajamaan, niin hän ikään kuin vetää sitten Jania kohti tuota itseään. Ja samalla sitten tuo varjoliini tuolta päästä nousee. Sano Tanelille, että täällä oltais valmiita, että joko saadaan mennä. Valmiita, joko saa mennä. Mönkiä valmis. Mönkiä valmis, varjoliidin valmis aja. Mönkiä valmis, varjoliidin valmis aja. Ja nyt jos ajetaan. oikeaan päähän tätä 1.5 kiitotietä, niin siellä hetken päästä varmasti sitten tapahtuu. Tässä vaiheessa odotetaan usein sitä, että tulee sopiva puuska. Ja nyt siellä taitaa naru. Ja näin se nousee varjoliidin ylös.
Ilmatieteen varjo tuli alas. Varjohan toimii samalla tavalla, samalla periaatteella kuin laskuvarjo on huomattavasti isompi. Ja tässä toi ruttaamisvaara on ihan niin suuri ole, että se yleensä aukeaa toisin kuin laskuvarjo ruttaa, niin yleensä sitten useissa tapauksissa joudutaan varavarjokeiksi pahimmassa tapauksessa tekemään. Miltä ylhäällä näyttää? No, onhan nähnyt vähän erilaiset maisemat, kun porukkaa on ihan aivan älyttömästi, että harvoin täällä näin päästään lentämään, että yleisö on 1000 päitä ja keli on loistava, ei mitään termiikkiä, ei ylöspääsyn chanssia ollut nyt tällä kertaa, mutta tää oli tämmönen perusliukulento ja hyvä setti. Niin, eli kirjataan tonne kalenteriin, että tämmönen käteen. Ei mitään. Tosiaan Hämillä toimii eri ilmailijat yhdessä suvassa sovussa ja täällä iloksemme tämäkin laji on nostanut päätään ilmeisesti pienen hiljaisuuden jälkeen. Kyllä, kyllä. Eli ei muuta kuin jos kiinnostaa, niin internetissä löytyy Suomen Ilmailuliiton sivut ovat erittäin hyvä tietopankki eri seurojen toiminnoista ja niiden tukisivusta ja yhteyshenkilöistä ja erilaisista tapahtumista ja kilpailuista. Eli Ilmailuliiton kotisivut ovat ne hyvä linkki, Mahtava setti. lisää tietoa. Hemmetin hieno, kun pääsit selostamaan vielä, niin kun sä tiesit kumminkin, niin Kuuluuko siitä mitään ihan heikosti kyllä mä ylös kuulin, mutta ihan kiva kertoa vähän kuitenkin joo. ihmisille. Ja sä olit ehkä just paras henkilö kertoa. No niin, hyvä. Hyvä, että pääsitte tekemään. Lentomme jatkuu. Siivipakettia. Joo, mulla. Silta 15. Ja